niin, no nyt lähti. Ei. Seisoo. Seisoo. Nosta vähän päätä ja sun silmiä. Nosta se kypärääkin vähän. Se silmät ei näy. Näet mihin meet? Onko se vähän iso kypärä? Vähän isompi. Noniin. Noniin. Onko valmis jo? No niin. Tule auto. Tulee auto. Niin. Onks hänellä lapsia? Joo, joo. Isänsä lapset. Joo. Me erottiin